Minä olen Maija, 88 vuotta. Mun nimeni on Walter Ollonqvist. Olen syntynyt 1.6.26 Vaasassa. Käyn täällä Ristavuoressa ajankuluksi. Täällä on niin monipuolista tarjontaa, että ei yksinäinenkään tunne yksinäiseksi, koska tää on niin hyvin ohjelmoitu. Mä käyn täällä syömässä, se on vissiin numero 1. Ja olen mä täällä käynyt katsomassa jotain tilaisuutta, mitä täällä on järjestetty. Minä olen aina ollut liikunnallinen ja harrastan kaikenlaista. Mutta sitten kun mä jäin yksin, minä jatkoin niitä mieleisiä harrastuksia. Ja yksi oli justiin se, että kuulua erilaisiin ryhmiin ja harrastaa kaikkea. Ja joku sanoi minulle, että täällä vanhusten keskuksessa on mahdollisuus. Minä sanoin, että vanhusten keskuksessa ei se sovi minulle. Mutta ne sanoivat, että tuu katsomaan kumminkin, että ne on ihan hyvät ne jumpatkin. Mä tulin ensimmäisen kerran tänne ja siitä asti mä olen käynyt 3 kertaa viikossa sitten täällä jo 20 vuotta. No, täällä voi ilmeisesti harrastaa hyvin monta eri lajia tuolla kuntokeskuksessa. Siinä on kaiken näköisiä vempaimia, johon voi istua ja viedä kädet ja jalat eri asentoon. Täältä saa kuntosalilla lihasvoimaa, täällä saa jumpasta joustavuutta, täältä saa samanhenkisiä ystäviä, sekä miehiä että naisia, varsinkin kun minä olen vähän miehiin menevä. No, joka tapauksessa leikkisikseen. Täällä on hyvin terapeuttinen ilmapiiri ja mikä on tarve vanhuksille parempi, kun tuntee kuuluvansa jonnekin. Parhaita asioita minun mielestä Ristavuoressa on tuo kirjasto ja kirjaston hoitaja. Hän tietää meidän maut, hän järjestää meille semmoiset kirjat, mitä tietää meidän haluavan. Täältä voi tilata kaikki Helsingin kaupunginkirjaston kirjat. Ja ne tulee aika nopeasti. No juu, nämä Haagan-äijät ja meitä on, se vaihtelee vähän 5-6. Me kokoonnumme nyt tässä samassa huoneessa, juomme kahvia täällä omalla kustannuksella. Nykypolitiikasta tulee tietysti silloin tällä puhetta ja ynnä muuta. Mä seurustelen erään ikäiseni tyttöystävän kanssa, jos nyt hän tytöksi voi sanoa. Hän on käynyt täällä mun kanssa monta kertaa syömässä. On aika edullista syödä. Savila on semmoinen tila, joka on jotain modernia. Sitä ei ole kuulemma monessa paikassa. Ne valot ja äänet niin kuulemma inspiroi meitä. Linnun laulu, naisten nauru ja veden solina rentouttaa ihmistä. Että täällä nyt kyllä musiikki tuo sen linnun laulu ja naisten nauru. Mutta joka tapauksessa niin kyllä se tilakin merkitsee jotakin. Että minähän käyn 3 kertaa viikossa täällä. Esimerkiksi siinä äly- ja väläysryhmässä, vaikka minulla nyt ei niin välähdä, mutta iloitsee sitä, kun välähtää muilla. Siellä saattaa olla esimerkiksi vanhoja arvoituksia. Jos mä nyt kertoisin esimerkiksi, veljekset rakensivat saareen huvilan. He ei osanneet uida, heillä ei ollut venettä eikä mitään vehettä. Niin kuinka se on mahdollista, että he saivat sinne rakentaa semmoisen hienon hirsihuvilan? No me mietittiin. Eikä hoksattu, mutta yksi hoksas. Hän rakensi sen talvella jäätä pitkin.